Joo, tässä taas. Ranskassa toi opettajasurma, se kun se epäilää islamistinen terroristikaan ja päätti surmata opettajan ja, no, suoraan sanottuna mestassa. Eli aika karua sinänsä. Tässä nyt syyttäjät on ruvennut hieman selvittelemään tätä asiaa, että mitä on tapahtunut. Se murhaaja kuoli poliisin luoteihin, mutta nyt ainakin 7 muuta epäillään osallisuudesta. Tiedän, että kuinka moni näistä 7 on syyllinen, ehkä osa vapautuu vai pidätetäänkö vielä lisääkin ihmisiä sinänsä. Tässä on vähän mielenkiintoista, että tämä myös maksoi tämä surmaaja joillekin oppilaille opettajien tunnistamisesta. Eli no, osa oppilaista niin kuin käräytti, hei, se on toi tyyppi tuossa, kai maksua vastaan ja muuta. No, saa nähdä, että joutuuko ne syytteisiin ja minkälaisiin tässä vaiheessa. Tämä onkin sitten mielenkiintoista tutkia tässä vaiheessa. Samoin sen, mitä isään ja muuhun vastaava ja sukulaisia on pidetetty, samoin sen somekohun alullepania, että joku, jossa näytettiin, että hei, tällainen video etää oli tullut ja tämä pitää surmata ja muuta. Tähän tulee äkkiä mieleen, mikä Euroopassa oli satoja vuosia sitten, se kirkonkirous. Paavi julisti jonkun kirkonkirouksia, niin se saatiin surmata. Joo, silloin tosin tarvittiin paavi siihen, että voi julistaa tällaisen. Tässä nähtävästi riittää ihan tavallinen tässä nykyisessä Ranskassa tämä tilanne ja nykyisessä maailmassa tältä osuudelta. Mutta eri asia on nyt, mitä tästä nyt seuraa. Tässä on nyt Ranskan hallitus on, jotkut sanoivat, että parisataa päälle erilaista ääriliikkeen kannattajaa olisi nyt karkotettava tässä vaiheessa. Että lista on jo tehty. Samoin suljetaan erilaisia järjestöjä nyt, kielletään sinänsä, kun ne liittyy tähän surmaan ja on, mitä Ranskan tasavalla vastaa sen vihapuheen levittämisen, jos lainaan suoraan tässä sinänsä. Eli tässä on aika karua siinä. Sinänsä mitä on nyt tapahtumassa Ranskassa. Ja ihmisiähän on mielenosoituksena ja muuta. Nyt katsotaan mitä tulee tapahtumaan. Tässä on jo laitettu, että pari moskeja on laitettu poliisisuojeluun. Että nyt pelataan, että moskeja on uhattu polttaa kostoksi sinänsä. Ja joitain uutisissa sanoo, että jotain puukotuksia, siis musliminaisia vastaan on tapahtunut. En tiedä, onko tämä viharikos sinänsä, liittyykö tähän tapaukseen vai mitä. Vai oliko tässä jotain muutakin. Ei tiedä. Kaikki on vähän sumussa nyt. Mä pelkään, että Ranskassa on nyt tapahtumassa se, että murtuuko kamelin selkä. Alkaako tässä käydä niin? Tämän vuosikymmenten aikana on tullut, kun nämä alueet on eristäytynyt ja nämä vähemmistöt ja islamin eri ryhmät on ärsyttänyt valtaväestöä aika paljon ja terrorisoinut väestöä ja muuta. No, omaansa ja muita sitten, ja valtaväestöä. Alkaako pinna katketa? Että käykö tässä niin, kun Ranska on koronapaniikki, taloudellinen sotku, poliittinen epävakaus, nyt vielä uskonnollisia epävakauksia ja muuta. Tuleeko tässä niin, kun katsotaan historiaa? Ranskassa on ollut uskonnollisia sotia ennenkin. Muuttuuko tämä tilanne sellaiseksi, että tulee uskonnollinen sota, tai jonkin asteinen yhteiskunnallinen epävakaus, no helvetin todennäköistä joiltain osin, mutta onko tämä se uskonnollisia piirteitä ja sitten eri kansanryhmien välisiä piirteitä? Niin silloin aletaan olla helvetin epävakaalla maaperällä. Ja jos nyt ei näytä, no näyttää siltä, että ei saa niinku viranomaisesti tätä niinku rangaistua, että tässä tulee rangaistua. Ja sitten tässä silleen, että kansa uskoo sen. Ja sitten on myös, miten ne islamistit ottaa. Uskooko ne rangaistuksia ja lopettaa tämän tekemisen? No, vähän epäilen tässä vaiheessa. Tässä alkaa käydä riski, että ihmiset ottaa oikeuden omiin käsiinsä. Tässä jo nähtiin, miten islamistit tulkitsee oikeuden ja muita, että ne ottaa sen omiin käsiinsä, kun yhteiskunta ei tee mitään. Tuleeko vastapallo kohtapuoli? Tämän kaiken koronapaniikin ja poliittisen epävakauden ja taloudellisen sotkun keskellä. Holy shit! Silloin sotku on aika valmis Ranskassa. Ja mun alkaa pelottaa, että se voi alkaa tapahtua tässä tänä vuonna tai ensi vuonna. Kumminkin lähiaikoina. Jos Ranskan valtio ei saa sitä kuriin. Eikä sen takia Macron yrittää nyt jotain tehdä, koska se alkaa oikeasti pelottaa. Ehkä se
viranomaiset on varoittanut, että meillä on hemmetimoinen sotku tulossa, jos jotain ei tapahdu. Ei näytä hyvältä. Tässä kaikki. Jatko.